vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jontteluksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo, mä ajattelin nyt ottaa vielä yhden video. Että joo. Joo. Näin on. Ajattelin ottaa pienen video tässä ennen kuin olen töissä ja jaa, joo. Joo. Se on taas tiistai aamu. Ajatella, tiistai aamu. Ja lokakuu. Näin pois päin. Täällä siitä vaan mennään. Kavovauhtia töihin. Tänään täytyy ehkä treenaa Janskun kanssa. Huomista keikkaa varten. Ja niin. Joo. Tänään ei ollutkaan sitten bändikerhoa. Vaan sitten ensi viikolla. Et
Joo. Ja ensi viikolla on Raumapäivä. Mennään katsomaan Pate Mustajärveä. Seuraavan viikon torstaina, eli 10.10. Et. Joo. Näin on. Miten mä pärjään ilman takkia, en minä tiedä. No joo. Voisi jossain vaiheessa ottaa takin käyttöön taas. Nyt kun ei oo enää kesä, niin. Täällä vähän vilpoisa on. Joo. Aika hassu, että nyt ollaan jo kuvattu 8 minuuttia tätä videota. Et. Joo. Huomenna sitten illalla 5 aikaa mennä Janskun kanssa lauleskelemaan yhteen tiettyyn paikkaan. Että joo. Näin on. Melkein olla jo töissä. Niin, että lähtee. Pam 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 pam.
Kuuntele siis Plodemonia. Tällä hetkellä taas. Sain nähdä, kuka on tänä vuonna Spotify kuunnelluin artisti tänä vuonna. Sen näkee sitten varmaan ehkä ensi kuussa luultavasti, kun tähän saakka on ollut aina marraskuun loppupuoliskolle. Et niin poispäin. Tänään kai pitäisi tehdä sellainen video, että top 3 lempi Bloody Moon -kappaleet, mitkä on mun ehdottoman top 3 lempikappaleet. Et joo, tänään tulee sellainen video. Mut joo, mä oon jo töissä, joten alan lopettelee tää video tähän ja mennä hommiin. Joo. Sitten näkemiin ja ehkä nähdään vielä päivälläkin. Mut joo, mo. Hyvää lokakuuta teille kaikille. Nyt on lokakuu ja Halloween aika. Hyvää Halloweenia kaikille ja nyt on Halloween kuukausi ja joo, tilatkaa mun kanavani Halloween kunniaksi. Joo. Ai että. Nyt on lokakuu. Hyvää lokakuuta teille kaikille. Joo.